sillä, että siis sinä olet meidän serkku. Niin. Ja sinun isän nimi oli David. David, joo. Ja sinun nimi on Veli. Veli, joo. Joo. No niin, ja toisin sanoen minun ja sinun isä on ollut veljeksiä. Joo. Joo, Joo. just. Joo. Ja Matti on itse iso. Tai isä. Niin. Joo, justiin. Davidin ja mikä se oli sinun? Minun isän nimi oli Veikko. Veikko, just. Joo, Veikko. Joo. Ja sä voisit kertoa, minkä verran sinä muistat. Se mitä sinä tiedät meidän suvusta ja minkä verran muistat. Mä kyllä hyvin vähän muuta ja sitä kun isä on sieltä Liteeristä, Mutalan kylästä. Niin. Kylästä ja on nuorena miehenä lähtenyt sieltä kanssa maailmalle. Onkohan se Matti Mutanen siihen aikaan ollut jo rautatiehommissa vai? No siitä ei ole ollut puhe, mutta se muisteli sitä lapsuutta, että se on, niin kuin, onko se ollut rautatie tai onko se ollut rakennuksia töissä. Sillä oli pitkä parta. Joo. Parta ja hän kahvia vei sinne työmaalle. Ja se olikin leikannut sen parran pois ja ei hän tuntenut. Isä, hän oli kahvipullon kanssa pois, antanut vieraalle, oli vakuuttanut hänen isä. Niin, ei ollut isä, joo. Joo, kun oli parta pois, kun aina nähnyt sen pitkä parta. Joo. Ja mä muistan sit ite kanssa, mä olen ollut tommonen pieni pojavelli, tai tuli kahden ja puolella, mut et sillä oli semmonen pitkä parta, valakka. Joo, otapa hetki. Ja se on tuossa, me käytiin täällä siis, mun siskot oli 2 ja sit isä. Joo. Sitä en mä muista, että oliko äiti. Kumminkin niin 4 ekkaa. Sitä en mä muista, että oliko äiti sitten. No sitten sinun äiti, hän on Matti Mutasen, onko se ollut 3. vaimo? Ei minun äiti ollut. Eikö siis, näinpäs nyt. Sinun mummo. Sinun mummo jo. Niin, sinun mummo on ollut Matti Mutasen, onko se ollut 3. vaimo? No oliko se tossa, kun se näytti sitä taulua eilen, niin 3. Joo. Joo, 3. kai se oli siinä. Ja 4 silloin kai ollut. Niin. Joo, 4. 3. on sitten niin Veikko ja David. Ja sekö se oli sitten sinun mummo, joka oli tanskalainen? Ei, kun minun äitin suku on Tanskasta. Just, minkä niminen se olikaan? Ballin. Jaha, joo, justi. Joo, ne on sen vanhemmat.